Pöytikorjaa oma lompakko lähtee mukaan ja ovat yhteistyökumppaneita. Siinä on menestysrinta. Ja ennen kaikkea se oli Keskisen Janne Raamala kuljettaja, joka oli hakemassa. Jannen takana tulee 52 Markossi Jokinen. Huolella on jo 20 metrin rakoja Volvo ja ei pääse, vaan siellä on Pellolassa poikkinaisia harrastetaan ja näin kyljet vastakkain. Näin eteenpäin ja Terho hyötyy tuossa paikasta. Se oli Terholle Takkaro Pokkar nostaa 3. paiksan aamulla ja aina VV:llä ajalla. Ja näin 50 Pasi Rekola 4-2 palvelu PE hierotaan puolesta. Hopeaa on tullut vuonna 22 ja 23 vuotta ja 3 vuotta auki. Onko Huunosen Matissa tullut kranttu, ei kelvannut 3. paikka ja näin hän on 4. paikalla edelleen ja 5. paikka on Parjasella. Huunonen ja Audi, muuta tarinaa ei ole. Kari Suomelalta taitaa löytyä, on autokorja Italia Esa Varsista tänne ja liikkeelle tasasta lähtöä kuttaa Suomea. Rekola Pasi 3. paikalla Rannikko, 4. paikalla Samppanon Leikmonotti ja sitten mennään mustaa laitetta Jasper Kallion paikalla Kuivu. 4. paikalla Honkakangas ja näin liikkeellä ollaan. Kiveisen Jere ottaa korttikerrokselle Teknik DD on autona 2. paikalla Perätalon Ville. Ja nyt kärki kyllä lähtee, nyt lähtee Räpölästä. Ja samaan miinaan menee Perätalo. Ja näin muuttuu tilanteet ja nyt on 2 kauppaa, tuo 3. paikka enää ei ole. Se on Aki Koivu, joka nousee ja voi siellä Perätalon Villellekin nyt on vähän tullut vähän niin kuin ongelmia tuohon auton hapitukseen. Noilla miehinä Aitseriksi auto on niin kyllä Morvan sipattaa, että kyllä Sikolainen Vilpin lähtenyt ottanut Hastel, jotenka 4. paikalla onkin Tania Jäminki. Tomi Kari, Tuukka, äiti Ville, Esa, Jyrki, Matti, Tiina, Pakke, Ville, Akilan Sahaa, autohuuto Suomella, Travelle, Soravaamuttavat Tanja, Tukioita, Probleemia, liikkeellä ollaan ja kärkee Valtteri Terve. Ja mennään. Ulkoa lähtee Kallion pää. Ja kyllä Honkakantaallakin kyllä tää. Ja näin tipahtaa 6. paikalle. 2. paikalle nousee Kallion pää ja 3. paikalla 23 Valtteri Rekola. Ja Rekola takana 4. paikalla on Harri Virtanen. 5. paikalla Sakarimäen sivu. Traveller City, perävaunut tilat Liikennemäen sivu. Tästä lähdöstä Jere Piekkalalle tasaraha ollaan Danielissa. On keräilyssä. Lähtönumero 4 on hyvä tahti. Ventti lukema 21. Sakarimäen sivukokemään UA Traveller City 22 Joel Iisaksoni Mynämäen urheiluautoilijat. Rasvanippa VV 23 Valtteri Rekola Loimaan urheiluautoilijat. Volvo sarja 740 EV. Honkakankaalla vanha kunnon kartano Volvo tai mikä se on. Tuo vanha tällä ikään kuin itse on 50 plus mittaris, niin hyvin nuori auto. Sehän on teitä. Numero 9 lähtistä. 10 numerolla Matilainen 2. 5. paikalla on Jali Mikko Raittinen Aleksi. Yliasentaja jo aliasentaja. Kyllä on Kajotan Raittinen. Vakkapore Voivo Kari. Jere-Pasi Kiekkala. Rengas Raittinen Arveli Fiat. 12 Valtteri Virtanen, Rauman UA, Rankoil Kupla, 13 Matias Lainetta, tämän urheilauteella. Mutta tuo riski se ei onnistunut tai vastoin jää 6. paikalle.
Ja näin, nelospaikalla Lehtonen, vitospaikalla Korvinen, jolla tuo lepäpainaro läpättää auton katolla. Ja eikö tuo vanha kunnon 128 jätty vai mikä lieneekin? Ja nyt kyllä tässä tuolle Raumalle sitä mieltä Marttelius ja kolmospaikalla numero 5. Ylismäki, ja nyt on Ylismäki kyllä menettämässä yhden paikan, että Selvennoinen Silkalla veti ohi niin, että Nuppi tutasi. Markus Marttelius on asustanut Klumplo. Ja Vilppejä on pari kappaletta, ne tulivat nyt, ei vaikuta kolmoseen, eli Ramis Jöruusiin, ei vaikuta Markus Yliseen, ei vaikuta numerolle 4 Virossa. Näyttää, että Minna Saappi seisoo kolmospaikalle.